Moikka! Mä oon nyt täällä Kruunuhaassa. Mä oon Liisan kadulla, mutta jäin pois tuossa Snellmanin kadun pysäkillä. Seuraavaksi meillä on kohteena musta höyhe. Moi ja tervetuloa Mustahöyheneen. Mä oon suunnittelija Kirsi Nisonen ja me ollaan tehty Mustahöyhenen kanssa nytten yhteistyötä viimeiset 5 vuotta. Mustahöyhen on asuste- ja vaateliike, joka tarjoaa tällaisia tumman puhuvia, vietteleviä koruja, asusteita ja vaatteita. Minun lisäksi niin kotimaisia suunnittelijoita edustaa Pia Hänninen. Ja sitten löytyy korumerkeistä tanskalainen Moniez, sitten on Dori Cenger ja Patrice. Ja vaatepuolella on Nordenfelt, joka on tällainen suomalais-saksalainen brändi. Niin kuin täällä taustalla näkyy, niin on myös käytettyjä vanhoja tuotteita, muun muassa päähineitä ja joitain muita asusteita. Ja sitten itse asiassa meillä on myöskin Misa Haradan hattuja. Ne on ihan uusia kylläkin. Meillä on tällä liikkeellä myöskin toisinaan erilaisia tapahtumia. Ja nyt Muotiratikka-päivänä meillä on artisteja esiintymässä ja muuta kivaa, jännittävää uutuuksia ja tarjouksia myöskin esillä. Tervetuloa sitten Muotiratikka-päivänä Mustahöyhenen 5-vuotisjuhliin. Ja tietysti tervetuloa muutenkin shoppailemaan Mustahöyheneen.